Kaikkihan tietävät urheilijoiden kuukausien valmistautumisen kisoja varten. Vaan entäpä fani? Kuinka hän valmistautuu? Otimme asiasta selvää. Meillä on studiossa mies, joka on toiminnallaan katkaissut diplomaattisuhteet jo lähes puoleen Euroopan hiihtävistä maista. Tervetuloa Perttu Järvinen. Italian inhokki, Saksan surma, Alppien antisankari ja todellinen epohormonin ruumiillistuma itsessään. Perttu, kertoisitko hieman valmistautumisestasi Salpausselän kisoihin? No, mullahan alkaa tämä valmistautuminen usein jo monta kuukautta etukäteen ja joskus vaimon mielestä menee pikkusen yli. Joskus kun tunteet hieman kuumenevat. Ei jaksa! Ei nyt tällä enää pysty! Ja nyt mennään! Mutta kovaukset tulee viimeisen metrin aikana noin suksen kärjen ohi. Katsomme vielä kamerasta, mutta kyllä tämä nyt näyttää puolalaisen voitolta. Kyllä. Entäs uni? Se varmasti esittää merkittävää roolia myös valmistautumisessa. Joo, kyllähän energian säästäminen on todella tärkeää, että pyrin menemään aikaisin nukkumaan ja sitten totta kai aamulla herään skarppina heti kukonlaulun aikaan, että pystyn sitten menemään parhaille paikoille. Perse! Entäs minkälaista ruokavaliota kisoihin valmistautuminen vaatii? No, kyllähän sen on oltava terveellistä ja täysipainoista ravintoa, että pyrin syömään sillä tavalla perinteistä hyvää ruokaa, että jaksan sitten, koska kyllähän sitä kannattajankin pitää välillä ruokaakin syödä. Olet kuuluisa kannustuksistasi. Miten harjoitat tätä puolta? No, minulla on siihen ihan tietty omanlainen kannatustyylini, jonka olen sitten huomannut äärimmäisen hyväksi ja toimivaksi.